Brabantian New Icon Polin roska-astia on saatavilla monessa kaunissa värissä ja koossa. Tämä 12 litran Polin roska-astia on riittävän suuri ja sopii täydellisesti keittiön alakaappiin. Polin on kevyt ja hajutiivis, kansi sulkeutuu hitaasti ja hiljaisesti. Perfect Fit Brabantia-pussit ovat värikoodattuja. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi ja varmista, että käytössäsi on aina oikean kokoinen pussi. Käytä tässä roska-astiassa X-kokoisia Brabantian Perfect Fit-pusseja, joissa on kätevä sidontanauha. Pussit voidaan kiinnittää niin, etteivät ne ole näkyvissä. Voit kuljettaa Polin roska-astiaa kannen saranassa olevasta kätevästä kantohihnasta. Irrotettava muovinen sisäastia on helppo puhdistaa. Liukumaton pohja pitää roska-astian erinomaisesti paikallaan ja estää lattiapintojen naarmuuntumisen. Tämän New Icon roska-astian tilavuus on 12 litraa. Sen halkaisija on 25,1 cm ja syvyys 33,8 cm. Kansi suljettuna roska-astian korkeus on 41,1 cm. Kansi avattuna 63,5 cm. New Icon Polin roska-astia on saatavilla usean värisenä ja kokoisena. Se on suunniteltu jokapäiväiseen käyttöön ja sillä on Brabantian 10 vuoden takuu ja huolto.